pitkään oikeastaan ainut kesä mun uralla, mikä meni pipariksi. Niin kuin harjoittelun kannalta ja sitten sinä vuonna mulla alkoi polvivaivat, mitkä sitten vaivas uran loppuun asti ja mulla oli selän kanssa ongelmia. Mä pääsin oikeastaan vasta pelikuntoon pikkasen ennen kauden alkua. Ja siinä mielessä niin Eurocupit tuli aika nopeasti ja aika paljon oli kysymysmerkkejä ilmassa ennen turnausta. Kyllä se meillä oli, niin kuin aina aikaisemminkin, niin oli se tavoite, että se Eurooppa-kappi ja se titteli siellä Euroopassa pitäisi voittaa. Se oli aika vaikea peli, että me mun mielestä pelattiin turnauksen ylimääräisesti paras ottelu välierässä. Pelattiin Sveitsin mestaria vastaan tosi tasapainoinen 60 minuuttia. Ja finaali taas oli tosi erilainen. Et oli semmoista odottelua, että koska ne koneet käynnistyi ja me oltiin koko ajan siinä takamatkalla siinä pelissä. Se, että se oli Tapanan erä, niin oli tietenkin oli tuttu joukkue, mutta sitten taas toisaalta se toi aika paljon sitä lisäkipinää myöskin siihen, että heillä oli erittäin kova porukka silloin kasassa. Ja se oli meille kyllä iso haaste ja tiedettiin, että kova peli tulee ja ne halusi vuoren varmasti sitä, että me ei tulla sitä Eurooppa-kappia voittamaan. Että he toki tiesi, että me ollaan sitä jahdattu useampana vuotena jo. Huonolla menestyksellä ei olla pystytty sitä voittaa ja heistä kyllä näki, että se nälkä oli kova. Mä muistan sen pelin aika hyvin ja yllättävän hyvin niitä fiiliksiä, mitä siinä pelin aikana oli. Ja se oli siinä mielessä omituinen, että kun se ei ollut meille joukkueena, se oli vähän semmoista, että me ei oikein päästy niinku kunnolla siihen rytmiin. Ja sitten taas itselle alkoi tulemaan onnistumisia siinä pelin mittaan ja kertoo ehkä siitäkin, että siinä oli kaikki kuitenkin niin omalta osalta, kaikki epäolennaisuudet niin oli mielestä pois, koska mä en tiennyt edes pelin jälkeen, että monta maalia mä olin tehnyt. Se oli aika hämmentävää, koska olenhan mä urallani pelannut huippupelejä aikaisemmin, mutta sitten välillä se näkyy jossain muussa. Et välillä sä saat syöttöjä omille paljon ja sä voitat kaksinkamppailla, sä teet oikeita liikkeitä ja välillä ne tulee maalipaikkoina. Ja tää oli tavallaan semmoinen peli, että et tavallaan se mun onnistuminen konkretisoitu nyt maalien muodossa. Mutta se, että et niitä tuli loppujen lopuksi 6, niin se oli niinku jopa itselle vähän yllätyspelin jälkeen. Huomasi sen koko joukkueesta, niin kuin aina tuommoisissa peleissä, niin oli ihan se riemu niin kuin käsin kosketeltavia. Sitten vasta niin kuin sit myöhemmin alkoi tulemaan niitä, että hei, teikö sä 6 maalia? Sitten mä rupesin niin kuin itse laskeen, että en mä ole niin kuin varma, että en mä tiedä. Hetkonen, että kyllä se kuvasti sitä, että tietyllä tavalla keskityttiin vaan olennaiseen, että ei edes ollut niin kuin muistissa sitä, että mitä oli itse tehnyt. Se oli Kurrelle tosi iso juttu ja hänestä näki, hän oli niin kuin, muistan kun hän tuli pelin jälkeen halaan ja oli niin kuin ikionnellinen ja on niin kuin jälkeenpäinkin vielä tästä kyseisestä pelistä ja muistaa kyllä, että mä sit sanoin hänelle, että se 6. maali oli omistettu sulle. Että Kurre tavallaan, kelle se Eurooppa-kappi oli niin monta kertaa ollut lähellä ja sit omalla tavallaan myös hän tuli siinä mieleen. Ja sitten koko joukkue ja ei siinä sitten muuta kuin tuuletukset perään ja varmaan viimeinen kerta, kun polvi on noussut siihen malliin. Että siinä kyllä sitten päästettiin kaikki ilmat pihalle sitten siinä tuuletuksessa. Mutta kyllä sen fiiliksen muistaa vieläkin ja semmoisia samanlaisia tunteita on aika vaikea saada enää missään vaiheessa. Että jälkikäteen on helppo arvostaa niitä fiiliksiä, mitä siitä tuli. Että niitä ei enää välttämättä ikinä saa oikeastaan missään muussa asiassa. Että onneksi on päässyt kokemaan niitä, että kaikki ei välttämättä ikinä pääse pelaamaan isoille areenoille tai isoista panoksista, niin itse on kyllä siinä koen, että on aika etuoikeutettu. Se
Silloin kun mä peliuran lopetin, niin ei olisi voinut villeimmissä unelmissakaan ajatella, että tulee saavuttaa sitä, mitä on loppujen lopuksi saavuttanut. Että se on ehkä konkretisoitunut vasta tässä uran jälkeen, mutta kyllä se niin kuin aika lailla koko elämä on ollut melkein tähän päivään asti.